No niin, moro vaan kaikille. Meikällä se nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Kesäkalenterin luukku 14. Joo, mä kävin katsomassa Lightning Festivalin aluetta. Tänä on sellainen päivä. Ja joo, kuvasin siitä TikTokiin ja YouTubeen. Pieni pätkä, 3 minuutin klippi YouTubeen ja TikTokki kuvasi 60 sekuntia. Ja joo, tänään on se päivä, kun Lightning Festivali, toivottavasti tummat pilvet menee pois, siksi kun Lightning Festivali alkaa tällä hetkellä, täällä on tummat pilvet. Mut joo. Ja eilisestä keikasta mielipiteitä. Oli se kyllä hyvä keikka mun mielestä. Mun mielestä se oli todella hyvä keikka, vaikka siinä oli lippuhämmikkiä maksamisessa, mutta vaikka mä olin, no ei mä ala nyt selittää se tarkemmin, mutta lipun kanssa oli ongelmia, mutta mä en sitten osta uudestaan, mut joo. Ja niin. Mut joo. Tänään on perjantai. Lightning Festivalin ykköspäivä ja ja. Joo. Mä menossa tässä kohti takaisin kotiin päin. Ja joo. Joo. Tänään voisin mennä koko kulmaankin syömään jotain ruokaa ja ja huomennakin vois mennä syömään jotain hyvää, koska en mä tykkää seurata Lightning Festivalilla mitään. Ja joo. Eilinen keikka oli kyllä hyvä, mitä kävin katto Turussa, Samppalinnassa, Jami Valtinia ja ei se kestänyt kovinkaan myöhään. Aloin siinä jossain varmaan jotain varttia vai jotain ja ennen yhtä toista oltiin varmaan kotona ja niin poispäin, mut niin. Ja joo. Tänään pelet jatkuu Laitilassa. Ja niin pois päin. Rankka viikonloppu tulee olemaan, jos eilen jo oli vähän niin kuin keikka päivä jo takana päin. Et joo. Kotona ja sellainen pieni kävely. Joo. Joo. Sori, jos mä näytän jotenkin niin väsyneeltä koko viikon ollut lauantaista lähtien. Se on varmaan siitä, kun mä oon ollut kipeänä ja sit oli toi Kasitori Rokki,
Ja en mä tiedä, vaikuttaako tää huono sää jotenkin väsymykseen, mutta... Joo, ja... Äiti toi mulle pepanteenia, jotta voi laittaa näin tähän näin ja tonne noin. Ennen kuin menen nukkumaan tai jotain, niin... En mä kyllä ennen laitina festivaalin kyllä laita mitään rasvaa naama. Laitan sitten kun mä tulen sieltä kotiin, niin laitan tätä naamaan. Ja joo. Äiti toi mulle grillin, joka maksoi 100 €. Ouch. No. Hetkone. Eihän nyt ole lokakuu, kun on kalenterissa lokakuu. Niin vaihdetaan se nyt oikeaan kuukauteen, eli kesäkuu. Joo, mä en tiedä miten mä saan sitten nämä jutut takaisin, mutta ei onneta se häiritä. Heinä, kesä. Joo, mun ääni kuulostaa aika matalalla olevalta. Hetkone. Nyt mä laitoin väärän listan kaitekin. No, en laittanut. Otetaan jo ensi viikon listaa käyttöön jo. No. Joo. Nyt on laitilla festivaali päivä 1. Ja. Joo, ja
Joo. Oli kyllä eilinen keikka ja ok. Kyllä mä tykkäsin 5/5 ja se oli mun ensimmäinen Jami Valtinen keikka. Ja en oo ennen ollut. Nyt tänä vuonna olin. Ja julkaisin heti se keikka pätkän YouTubeen. Hen, koska mä luulin, että se keikka tulee kestää niin kauan kuin vaan jaksaa, mutta eipä kestänytkään. Oli sellainen aika lyhyt, nopea keikka ja kerittiinkin vielä kotiin silloin, kun oli vielä 13. päivä. Ja joo. Kyllä. M16 luuli taas omia YouTube-live kesti 59 min, vaikka se kesti oikeasti 29 min. Sä aina luulet niinku tommosii turhiin päivän juttui. Joo. Joutuisin taas tekemään toi, tai joutun tekemään taas toi yhden tunnin laululista vielä kerran uudestaan. Koska Bluetooth ei enää jostain kumman syystä enää yhdistä puhelimen. Niin ja joutuin sitten nollaa sitten kaikki jutut, mitä mä en enää vanhassa puhelimessa tarvini. Siinä meni kaikki mun biisit, tai 2-3 biisi tekstin ja 1 tunnin lista. Ja no mä en tiedä, en mä tee enää niitä kesäjaksoja tänä vuonna, niin ja sama. Joo. Taas tuli TikTokkiin, niin huonoja kysymyksiä tuonne viestipyyntöihin, mihin mä todella en vastaa. Näin on. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä sammo. Hyvää kesää kaikille. Tästä lähtee kesä. Videot ja livestreamit. Hyvää kesää kaikille. Tilaa kanava.
Jos kesä on vihdoin täällä. Ajatelkaa. Se on vihdoin ja viimein täällä. Uhu, ja kesäfestarit alkaa. Jes.